Nyt tämän päivän keskustelun aiheena on se, että tämä ilmastonmuutoksen pysäyttäminen, päästöjen vähentäminen ja energian tuottaminen vähän uudella tavalla kuin pelkästään keskitysti on nyt tämä meidän päivän keskustelun aihe. Ja Lähi-energialiitto, kaikille ketä ei sitä tunne, niin meidän ideanahan on edistää sitä, että ihmisillä on niin kuin helppoa ja hauskaa ottaa käyttöön ja käyttää puhdasta energiaa. Eli me katsotaan sitä niin kuin sitten kuluttajan näkökulmasta. Nyt tässä keskustelussa me tullaan käsittelemään aiheita, jotka hyvin pitkälti osuu lämmitykseen. Niin kuin tuosta äskeisestä Riston kunniakkaasta esityksestä huomasi, niin lämmitys on se, mikä on niin kuin se, mitä vaatii puhdistamista. Ja sen takia nämä meidän kysymykset on aika pitkälti pyörii sen lämmityksen osalta, ja toisaalta meillä on myös sitä sähköntuotantoa, joka on tuossa aiheena. Nyt meidän paneelikeskustelu on oikein niin, että jokainen keskustelija saa esitellä itsensä ja mielellään sen lyhyen niin kuin lausahduksen siihen, että miten suhtautuu tällaiseen hajautettuun uusiutuvan energian tuotantoon. Ja me yritetään pysyä tässä nyt, kun teillä on monta, niin meillä on yksi mikrofoni, niin että mä pyydän, että yksi kerrallaan puhutaan, että viestikapula kertoo sitten sen, että kuka on milloinkin puheessa vuorossa. Ja olkaa hyvä. Paavo Graameja kristillisdemokraateista ja yrittäjänä ollut tämmöisessä energia-alan yrityksessä toistakymmentä vuotta ja näihin Turun alueen omakotitaloihin ja kerrostaloihin lämpöratkaisuja toteuttanut tänä aikana, ja on nämä maalämmöt ja poistoilmalämmöt ja sitten on erilaisia keruratkaisuja ja tietysti sitten myöskin tämä viilennyspuoli ja ilmanvaihtopuoliratkaisut, mitä on tullut toteutettua, ja tämä on tietysti niin kuin työn puolesta tämä aihe ja alue on kiinnostanut pitkään ja on yksi tietysti keskeisempiä tekijöitä, minkä takia ihmiset näihin energiaratkaisuihin sitten siirtyy, mitkä säästävät ja ovat luonnon kannalta hyviä ratkaisuja, on tietysti se, että saadaan tätä puhtautta ja säästöjä näihin lämmityskustannuksiin ja tietysti uudempaa teknologiaa sitten. Joo, ei vaan kaikille. Mä oon Henri Hautamäki, Varsinais-Suomen perussuomalaisten nuorten varapuheenjohtaja, Suomen SISUn piiripäällikkö Varsinais-Suomessa. Ja tää hajautettu energiantuottoratkaisu on nimenikäinen, suhtautuu siihen positiivisesti. Mä itse AMK:ssa joskus opiskellut luonnonvara-alaa ja todennut tässä, että näitä hajautettu ratkaisu on esimerkiksi, no se on silläkin tehokas ja sitten se on kriisin aikana aika turvallinen sen takia, että se ei ole niin keskitetty, niin se ei ole esimerkiksi hybridisodan käydellä tai pienillä vihreillä miehillä, niin altis. Joo, mä olen Jaakke Mäkelä, vihreät, ollut myös tieteen teknologian vihreiden varapuheenjohtaja ja fyysikon koulutus. Olen hyvin kiinnostunut energia-asioista ja olen hiukan semmoinen kaksijakoinen suhtautuminen ehkä näihin lähienergiaan. Toisaalta mä olen teknologianörtti ja erittäin kiinnostunut kaikesta tällaisesta, mikä liikkuu tai tuottaa energiaa. Mutta sitten taas toisaalta, jos ajatellaan ilmastomielessä, niin ne isot päästöt ja isot asiat tapahtuu kuitenkin siellä keskitetyllä puolella. En väheksyä tämän tarvetta, mutta tärkeätä Turun kannalta olisi se, että saadaan nämä niin kuin todella isot ja keskitetyt säästöt toimimaan ja sen jälkeen kaikki mahdollinen lähienergia, mitä voidaan rakentaa, mutta se ei voi rakentua suoraan tähän niin kuin pienen energian päälle. Jerkka Björkqvist, mä edustan RKP:tä ja tämänhetkinen positio on, mä tuon yliopisto Lehtonen Hovokademissa tietotekniikka puolella ja taustalla sitten säätiöprosessitekniikka, ja meillä on sisäisesti jonkin verran projekteja myöskin Vaasan päin, missä on myöskin hyvin, niin kun sehän on Suomen energiakeskittymä tavallaan, ja siellä myöskin on hyviä malleja siitä, miten kehitetään kestävää energiatuotantoa. Itse suhtaudun näihin lähienergiaprojekteihin hyvin positiivisesti, eli tekniikka on mahdollista eri muodossa, ja niin kun edistä yleensä tekniikka, niin se, mä uskon, että se kyllä
pelastaa tämän maailman tavallaan tai tavalla tai toisella pitkällä tähtäimellä. Mutta tarvitaan paikallisia satsauksia. Joo, mun nimi on Martti Markula. Olen koulutuksen konetekniikko, eli en ole varsinainen asiantuntija koulutuksen puolesta, mutta olen ollut hyvin pitkään kiinnostunut energia-alasta, tuulivoimalasta, aurinkovoimalasta ja sitten eritoten siitä, että miten voidaan bioenergiaa hyödyntää. Tässä tuli kyseeseen se, että miten suhtaudutaan tähän lähienergiaan, niin meillä täällä, kun asun Runonsmäessä, niin on hyvinkin ajankohtainen asia. Sitten on nyt valmisteilla tai kiistan alla tämmöinen pieni laitos, 10-2 megawatin lämpölaitos, ja tästä käydään kiistaa, että rakennetaanko se vai ei. Oma kantani on, että pitää ehdottomasti rakentaa näitä pieniä laitoksia, jotka on paljon energiaa omavaraisempia kuin tämä suuret naantarivoimalaitokset tai paislaitokset. Kiitos. Joo, hei kaikille. Mun nimi on Minna Somelius. Edustan täällä Vasemmistoliittoa. Ehkä mun tulokulma tähän ilmastonmuutokseen ja energiatalouteen on enemmän poliittinen. Eli mulla on aika pitkällekin menevä historia toiminnasta ympäristöjärjestöissä ja lähinnä näen eniten olevani ilmastoaktivisti, mutta olen sitten työskennellyt muun muassa myös Suomen luonnonsuojeluliitossa näiden asioiden parissa. Ja mitä mä ajattelen hajautetusta uusiutuvasta energiasta, niin on ehdottomasti sekä hajautetun että uusiutuvan kannalla. Eli tavallaan se, mitä Turussa tällä hetkellä on tapahtunut, niin koen vähän, että kaikki munat on laitettu samaan koriin, kun ne olisi pitänyt tavallaan Turun resursseja vähän säästää muuallekin enemmän. Ja tavallaan kun tämä meidän alustaja täällä puhuu siitä, että tulevan valtuuston ei tarvitse päättää näistä asioista, niin itseäni harmittaa, että se keskitetty energiaratkaisu on jo tehty, koska pidän sitä pienessä määrin virheenä. Ja just se, että nyt sitten tietysti eletään sen mukaan, että tämä ratkaisu on tehty, mutta että siinä on tietysti se uusiutuvan energian osuus, mikä siinä Naantalin monipolttoainelaitoksessa tulee olemaan muun muassa, mutta se on biohaketta, minkä mahdollisuudet täällä alueella ei valitettavasti ole kovin hyvät, ja siinä täytyy hakata metsää, missä taas sitten tehdään myös hiilidioksidin kannalta huono ratkaisu. Mutta yleisesti jos puhun tässä myös Vasemmistoliiton osalta, niin meillä aika paljon panostetaan myös siihen energiankulutuksen laskuun ja ylipäätään energian säästöön, että uusiutuvien promoamisen lisäksi niin puhutaan aika voimakkaasti sen puolesta. Ja se on oikeastaan se, mihin kaiken järkevän energiapolitiikan pitää perustua, niin on se energiankulutuksen lasku. Kiitos. Moi vaan kaikille. Mun nimi on Santeri Vaari ja edustan täällä kokoomusta. Opiskelen itse 3. vuotta prosessia järjestelmätekniikkaa OVO Akademiilla ja töissä energia-alalla ja tehdään sähköverkon kysyntäjousresursseja. Eli hyvin mielellään täällä tulin kuulemaan myös muutakin paljon enemmän tästä lämmityspuolesta, kun sähköpuoli on itselle enemmän tuttu. Ja suhtaudun hyvin positiivisesti hajautettuun ratkaisuun, jota suunnitellaan kokonaisvaltaisesti niin, että meidän energiatuotannossa on se tarvittava jousto, että kun Suomessa on kylmä päivä, riittää energia, eikä tarvitse vetää esimerkiksi sähköä pois eri alueilta. Ja sitten samalla kesäisin ja ylituotantoa, joten mielenkiintoista tulee.